Jonas Jalvantti, seuraava pelikans kapteeni, onnittelut valinnasta. Mikälaisia fiiliksiä tuo C-rinnassa herättää? Kiitoksia. No kyllähän se suuria tunteita herättää, että tosi otettu on tästä valinnasta. Ja kun se vielä tuli tälle äänestyksen kautta, että pelaajien valmennus luottaa tämän tehtävän mulle, niin kyllä se on suuri kunnia ja ihan tosi ilolla otan vastaan tämän homma. Tässä on tosiaan 1,5 viikkoa yhteisharjoittelun takana, niin kerro vähän, minkälainen on fiilis tuolla pukukoppi sisällä. Hyvä meininki, että uudet pelaajat, ketä tullut täksi vuodeksi, päässyt hyvin sisään ja menty systeemiä läpi tässä viime viikko enemmän ja tällä viikolla vielä vähän enemmän kamppailtu, että saatu vähän sitä kamppailuvoimaa tuohon kohti näitä huomista ja ylihuomisen ensimmäisiä harjoituspelejä. Että hyvä rento meininki ja kovasti ollaan tehty hommia ja aletaan tästä pikkuhiljaa rakentaa tätä meidän uutta juttua tälle vuodelle.